Mä oon Pinja ja mä opiskelen Sampossa liiketoiminnan perustutkintoa ja teen samalla AMK-polkuopintoja tradenomiksi. Mä halusin opiskella AMK-polkuopintoja siksi, koska näiden avulla pääsen helpommin ammattikorkeakoulun sisään. AMK-polkuopinnot ovat ammattikorkeakoulun kursseja, joita opiskellaan 30 opintopistettä. Mä oon opiskellut matikkaa, englantia, ruotsia, markkinointia ja viestintää. AMK-polkuopinnoista kiinnostavaa on ollut itse ala, tradenomiala ja ne opinnot on ollut hyvin kiinnostavia. Polkuopinnot sopii hyvin motivoituneelle ja ahkeralle opiskelijalle.